vaikeuksissa Laakson kanssa, mutta edelleen pysyy kiekko Jypin hallussa ja siinä on tyhjä rysä. Ja saman tien Pilman iskee sitten Jyp-maalin numero 101, kun kerran vauhtiin pääsi. Aika paljon on siitä käyty keskustelua, minkä takia ilta toisensa jälkeen Tuomas Pilman saa ykkösylivoimassa pelata. Tässä tulee nyt esimerkkiä ja vastausta siihen kysymykseen.